tuota, niin sanottu Marxin voiton keskimääräisen suhdeluvun kaava. Eli se on niin kuin toi lisäarvo emme suhteessa pysyvän pääomaan ja vaihtelevan pääoman summaan. Tuo emme on saksan kielestä mehdettä lisäarvo ja C on constantes capital ja sitten V on variables, se on työvoima, siis tuo C on siis tuotantovälineisiin ja raaka-aineisiin käytettävä arvon osa ja V on sitten on työvoima, joka pystyy vaihtamaan omaa arvoa. Ja tuota Marxin eräs keskeinen väite on, että tämä voiton suhdeluku pyrkii kapitalismin kehittyessä alenemaan. Eli se johtuu siitä, että vaikka lisäarvo viivan yläpuolella kasvaa jyrkästi ja vaikka V:tä painetaan alaspäin, mutta constantes capital kasvaa vielä jyrkemmin kuin Merverse. Ja tämä pyrkii painamaan voiton suhdelukua alaspäin, mutta Marx korostaa, että kysymys on pyrkimyksestä tendens, eikä mistään absoluuttisesta asiasta. Ja tämä on vähän semmoinen kiistanalainen kysymys, että sanotaan herkästi, että mitä te puhutte voiton suhdeluvun alenemisesta, kun voitot kasvaa valtavasti. Ja he ovat oikeassa, näin ne tekevätkin. Mutta toisaalta tämä teoria saattaa kapitalistin tavallaan kiipeliin, eli selkä seinään vasten, koska sehän vaatii jatkuvaa, että voittotason on noustava, koska jos se laskee, niin pörssikurssit tulee alas. Ja tämä on tutkittu, niin voiton suhdeluku nousee niissä tutkimuksissa, mutta se tulee sitten myös alaspäin. Siinä vaikuttaa ajankohtainen varmaan niin kuin lentoyhtiö Finnair, polttoaineiden hintojen nousu, koneiden huolto ja näin. Sitten tämä saa niin kuin valtavan sysäyksen sitten eteenpäin, koska Marxilla on tähän liittyvä toinen teoria, eli R-T-R-pilkku. Se tarkoittaa sitä, että tavanomaisessa kaupankäynnissä rahalla R ostetaan tavaraa T ja sitten saadaan siitä suurempi raha. Ja kapitalismissa työvoima on tavara, joka pystyy muuttamaan kokoaan, tuottamaan itseään suuremman arvon. Ja tämä työvoima vaihtuu ja sillä otetaan suurempi, mutta Marx esittää, että kapitalismin kehittyessä siirrytään yhä enemmän tuosta yläkerran kaaviosta alakertaan, eli suoraan R-pilkkuun, eli rahalla tuotetaan lisää rahaa. Marx sanoo tätä R-R-pilkku, että se on irvikuva, koska siinä tavallaan tuotantoprosessi jää niin kuin väliin, työ putoaa pois. Se pudotetaan siksi, että se tulee kalliiksi kapitalistille. On paljon helpompaa siirtyä suoraan tähän vaiheeseen. Tätä tilannetta kuvaa muun muassa viikko sitten tiedonantajassa Tampereella asenteena työskentelevä
AY-aktiivipa Olli Sandorin, joka sanoi seuraavansa kaupungilla meneillään olevia yhteenneuvotteluja, ulkoistamisia, lomautuksia ja irtisanomisia. Hän sanoi, että väkeä irtisanotaan kiihtyvällä tahdilla pörssikurssien vuoksi. Myöskin pitkään jatkuneista ja edelleen jatkuvista Finnairin palkka- ja työehtosopimusneuvotteluista kantautuu tietoja, että työntekijöiden pitäisi ilmaiseksi tehdä osittain työtä. Tämä siirtyminen R-R-pilkkuun johtuu siitä, että suurempaan erään, että pääoman suden nälkä ei pysty, sitä ei pystytä tyydyttämään reaalisissa tuotanto-olosuhteissa pysyen. Ja täällä on puhuttu kokonaistyöpäivän kestosta. Marx huomauttaa, että kun pysyvä pääoman osa kymmenkertaistuu, ne eivät edes vuorokauden 24 tuntia riitä. Tuotto pitää lähen voitonsuhdan lukua tasoissa. Hän kirjoittaa, että mutta jos lisäarvo käsitellään koron irrationaalisessa muodossa, siis muodossa R-R-pilkku, niin silloin rajaeste on voitettavissa ja pääoman kasaaminen ylittää kaiken mielikuvituksen. Se on myös keino siihen äsken olleeseen, että sillähän kasvatetaan mahtavasti sitä M-kirjainta eli lisäarvoa ja samalla B-tä painetaan alaspäin ja siinä tämä nostaa pikemminkin. Hän puhuu myös osingoista. Marxin teoriahan on hyvin moderni, hän puhuu osingoista dividenden, joita tulee niin kuin ylimääräisesti tuotantoprosessin ulkopuolelta. Ja niiden ongelma kapitalistille on se, että ne tuottavat pienempiä voiton suhdelukuja ja pyritään siihen, että niitä ei laskettaisi mukaan prosessiin. Tämä johtuu, tämä voiton suhdelukun alenemistendenssi, kapitalistisen järjestelmän rajoittuneisuudesta, koska esimerkiksi sähköyhtiö keskittyy sähköön, Fortum, lääkeyhtiö Orion keskittyy lääkkeisiin, Finnair keskittyy lentämiseen, kun ne joutuu oikeastaan liriin pääoman omistajat, kun sitä rahaa tulee omistajaikkunoista. Ei tiedetä, minne sitä pitäisi pistää. Ja siinä onkin sitten se tilanne, että ne pitäisi sitten suunnata tänne emmän puolelle. Ei pystytä sijoittamaan tämän perustuotannon ulkopuolelle. Ja sitä rahaa on niin kuin liikaa henkilökohtaiseen kulutukseen, mutta liian vähän ulkopuolelle. Ja näin ollen se jaetaan osinkoina. Sitten siitähän meillä on esimerkkejä osinkoina. Ja samanaikaisesti, kun ei voida investoida, potkaistaan työntekijöitä ulos yrityksestä ja tämä selittää oikeastaan myös tämä juttu, nämä kohtuuttomat palkitsemisjärjestelmät. Niitähän ei saada kuriin, koska ne on tavallaan se henkireikä. Näitä osingot annetaan omistajille, mutta näitä bonuksia ja vastaavia ei voida antaa henkilöstölle, koska se edustaa sitä B-tä, joka on vaarallinen. Ja näin ollen ne annetaan määrätyille avainhenkilöille, jotka jumalallistetaan, että ne ovat korvaamattomia. Finnairissakin hän edellisen bonustenjaon yhteydessä sanottiin, että
ei tarvitse johtajan olla edes työpaikalla, että riittää kun pelkästään kun nimi on ovessa. Se tulee jotenkin mieleen valtiollisella tasolla presidentti Kekkosen uudelleen valinnan, kun kyseltiin, että tarvitseeko istuvan presidentin välttämättä olla elossa. Tuo Ilta-Sanomat kysyi edellisen bonusmekastuksen yhteydessä, että osaako Finnair kertoa, missä kohtaa organisaatiota kulkee raja, jonka yläpuolella majailevia sitouttaa voitelu ja alapuolella uhkailu. No, marxilaisen teorian mukaan tämä raja kulkee sen emmän alapuolella olevalla viivalla ja tällä tavoin näin menee. Nyt sitten yritetään jotain aina että pistää kuriin näitä bonuksensaajia ja johtajia. Ja ex-ministeri Heidi Hautalahan erotti sitten melkein koko Finnairin hallituksen, mutta mitä se hyödyttää, siis eiväthän ne voi mitään M-suhteessa C plus V tai R-R-pilkku. Se on sellainen yhtälö, että se pitäisi Kataisen ja Urpilaisen ratkaista ennen kuin nämä saataisiin siis nämä bonusmiehet kuriin. Ja kaikki kehitys on erittäin huolestuttavaa, että työeläkeyhtiöiden johtajat ovat kelmuilla siellä näissä palkkioiden saamisessa. Ja se on sikäli roisia, että työntekijöiden ja yrittäjien kokoamia työeläkemaksuja käytetään rikastuttamiseen. Mä vielä sanoisin että nyt on menossa Helsingin kansallisteatterissa ranskalaisperäinen näytelmä Ovista ja ikkunoista. Minullakin on lippu sinne. Mä luin niitä esitteitä ja siinä on semmoinen juttu, että keskiluokkainen porvariperhe, niin niiden asuntoa alkaa tippua ylimääräisiä euron satalappusia ja sitten tuhatlappusia. Ja se aiheuttaa hämminkiä siellä talossa. Ja sitten siinä on johtava ajatus, että rahan tuloa ei voi kestää. Kapitalisti tämä ongelma, että mihin nämä rahat pistetään sitten, kun sitä tulee. Ja mä olen odottanut sitä hetkeä, että ne herättää lopulta, että mihin ihmeeseen me panemme ja mitä te oikein tarkoitatte, sosialismia, kun te haluatte. Mutta ne ei vielä näin pitkälle mennyt. Mä sitten lopettaisin tähän voitollisuuden luvun alenemistendenssiin. Marx huomasi, että Ricardo, johon täällä Annu Taanila ja muutkin olivat erittäin terävä porvarillinen taloustieteilijä, pankin johtaja, tulee mieleen, että olisipa nykypäivänä tämmöisiä joku pankinjohtaja, arvoteoreetikko, mutta ei Erkki Liikasen eikä Rehnin suunnalta tai tällaista filosofispitoista apua tulla, mutta Marx lukee Madon luvut tälle voiton tämä on osoitus, tämä voiton suhden luvun lasku siitä, että Marx kirjoittaa, mutta siinä kammossa, jota he porvarilliset taloustieteilijät tuntevat laskevan voiton suhden luvun edessä, on tärkeintä tunne, että kapitalistinen tuotantotapa kohtaa tuotantovoimien kehittyessä rajan, jolla ei ole mitään tekemistä rikkauksien tuottamisen kanssa sinänsä. Ja tämä omanlaatuinen raja on todistuksena
kapitalistisen tuotantotavan rajoittuneisuudesta ja vain historiallisesta ohimenevästä luonteesta. Lopuksi olen ajatellut sellaista ehdotusta, että kun on tämä kerskakulutus mahtava ja sitten on valtava köyhyys ja kurjuus, Filippiinit viimeisin esimerkki, niin eikö näitä bonuksia voitaisiin leikata ja suunnata suoraan näille kurjille alueille? Nyt on sanottu, että ne on niin pieniä nämä bonukset, että ne ei aiheuta mitään, mutta jos työttömyysturva nostetaan eurolla, niin se on katastrofi. Eli saataisiin nämä sinne näille alueille, ja siinä ei olisi kysymys mistään semmoisesta, että annettaisiin ensin nämä rahat ja bonukset näille johtajille ja sanottaisiin, että jakakaa nyt sitten sinne köyhimmille, jos näin on. Mutta se olisi kylmä leikkauslinja, niin kuin on työvoiman arvoon nähden. Kun kaikkea vielä lopuksi, niin purkaa tätä painetta. Ja nytkin viimeksi oli, että ne on nämä bonusmiehet lahjoittanut peltopyyn metsästysseuralle. Tämä tuntuu ihan fantastisilta, mutta ei tarvitse. Me ollaan kaikki luettu lehdistä ja Ilta-Sanomat ja Iltalehti vahtaa niitä täällä. Kato, Seppo, se ei vääristä kilpailua. No. Vai pitää sanoa, kun Suomen ministeriä vaihdettiin? Ei, siitä on olemassa. Nyt näyttää siltä, että on jätetty hyvä puheenvuoro yleisölle. Mutta ei ihan vielä. Kiitoksia, Seppo.